Tästä vapaavat Kuempeelle. Santeri Stenius on jälleen rikottu pelaaja. Myös vapaa potkusta on Empe. Vähän kauempaa pystynyt maalin tällä kaudella rakentamaan, kuten muistakin erikoistilanteista. Kulmapotkuista sivuraja heitoista. Tästä ei kuitenkaan maalia synny ainakaan vielä. Eero Ylönen pääsee kuitenkin sitten seuraavaan paikkaan. Huhtanen ottaa hyvän torjunnan. SIK nostaa pakkaa ylöspäin. Honkahalle lähettää pitkällä. Ja Lutuma painaa perään. Rintamäki puolustamassa. Nyt tulee vähän heppoinen pudotus ja Luja Lutumba on siihen väliin vielä päästä. Tuttuja tänään vastassa Laitisella on. Heitto boksiin, nyt se saadaan jatkettua sinne keskelle, mutta väistö tulee purkamaan tämän. Tilanne jatkuu, Urgenssin nosto uudestaan boksiin. Vehkonen pääsee palloon, Vehkonen runnaa pallon sisään ja näin. Empe siirtyy tässä ottelussa 1-0 johtoon. Väinö Vehkonen maalin tekijänä. Erikoistilanteen jälkitilanne ja Vehkoselle kauden kolmas osuma ykkösessä. Marsalolla oikea käsi pystyssä ja sitten lähtee keskitys. Hyvän näköinen pallo tulee ja siitä pääsee Matias Vainionpää puskemaan. Se tulee Honkahallilan syliin ja sitten mennään toiseen suuntaan. 4 MP-pelaajaa on jo siellä hyökkäyksessä. Korjala pelaa pystyy Ylöselle. Ylönen keskelle. Sahimaa virittää. Hyvä laukaus lähtee. Huhtanen torjuu. Ruopin kääntö ja tästä kulmapotku. Ylönen saako vielä palloa itselleen? Kyllä saa. Eero Ylönen levitys oikealle. Tuleeko perille? Urgens pääsee palloon, niin Kynes puolustamassa edelleen Urgens. Pallo pääsee, nyt on jalka vapaana, matala pallo maalille, siellä on sinipaitoja, mutta kukaan ei saa palloa siitä maaliin jatkettua. Kuitenkin sivurajan SJK kannalta väärälle puolelle. Urgens heittää pallon peliin, kun SJK pelaat vielä muistuttavat edellisestä tilanteesta. Sahimaan levitys, Orjala. Ylönen tulee pelattavaksi, Jori lähettää palloa boksiin, siellä on Stenius, siellä on Luja Lutumba. Mutta eivät pääse jatkua maalia kohti suuntaamaan. Saa siinä vähän painetta SJK-pelaajilta. Nyt pääsee Ylönen kääntymään keskellä, pelaa eteenpäin Sahimaalle. Sahima ottaa hyvin haltuun, lähtee haastamaan edelleen, Sahimaa hakee jalkaa vapaaksi. Sieltä tulee Matias Vainionpää peittämään tämän, mutta hyvä nousu nyt Lauri Sahimaalta. Muutaman vuoden SJK:ssa. JJK:sta siirryttyä pelannut laitapakki. Nyt on Stenius tarjoilemassa siihen keskelle, jossa on Eero Ylösen paikka. Ja Huhtanen onnistuu jälleen Ylösen yrityksen peittämään. Jälleen MP saa siihen maalipaikan. Ruoppi pudotus alaspäin, Sahima eteenpäin. Ylönen lähtee etenemään pallon kanssa. Ylönen pystyy, Luja Lutumba ottaa haltuun. Vainionpää tulee puolustamaan, pudotus, Ylönen laukoo ja Huhtanen torjuu. Nyt Huhtanen torjuu Ylösen yrityksen, joten Ylönen ei saa tästäkään palloa vielä sisään. Viime syksyn ykkösen päätöskierroksella ehti jo maalin teossakin ykkösessä. Iski PK35 verkkoon osuman tuossa kauden viimeisessä pelissä. Nyt Urgensille pomppii pallo SJK puolustukselta ja Benjamin Urgens lataa pallon voimalla verkkoon. MP johtaa tätä ottelua 2-0 ja laitapakki Benjamin Urgens iskee uran ensimmäisen osumansa ykkösessä. Ja menee sinne Jonne Urosen kanssa maalia tuulettamaan. Ja nyt saa MP toisen osuman tähän otteluun. Tästä se syntyy. Hellemaa. Ei oikein löydy murtautumismahdollisuuksia. Arsalo pallossa. Arsalo boksin reunoilla. Nyt matala pallo maalille. Siellä on Heino. Siinä oli ihan kelpo yritys, mutta SJK pitäisi nyt saada kunnon paine sinne MP-alueelle, mikäli se mielii tästä jotain mukaan saada. Silverio. Hellemaa. Hellemaa lähettää palloa boksiin. Sabali jatkaa. Nyt tulee SJK:lle paikka. Honkahallilla loistava
pelastus siitä lähietäisyydeltä. Nyt se SJK:n paikka aukeaa ja se aukeaa Aleksi Heinolle, mutta Aleksi Honkahalilla ottaa kyllä ison torjunnan. SJK-alueella on tämä lisäaika aika pitkälti vietetty. Ja nyt vietetään myöskin viimeiset sekunnit tästä ottelusta. MP voittaa, pelaa kuudennen perättäisen tappiottoman ottelun ykkösessä ja nousee sarjan kärkipaikalle päihittämällä SJK Akatemian tänään maalein 2-0. Vahva esitys MP-joukkueelta.